Mä oon niin ihastunut näin. Tää on mihin? Näihin ruusvastuihin. Tää on vähän samanlaisia kuin sipsi, mutta tässä on vaan vähemmän hasku. Niin on. Onko niin hyviä? Samaa tuo. Joo. Tää loppu. Niin on. Nää on tosi loistavia. Yks se kaikki on? Joo. Tää punainen pussi on meikäläisen lemppäri. Meikäläinen kyllä tykkää näistä valkosipuleista. Onpa hyvä.